Huomenta. Huomenta kaikille tasapuolisesti. Aamu tässä, niin perjantai-aamu. Mitä täällä sattaa oikein tämmössä? Hyvä viikko. Kyllä on vaan kelit. Ei suun lunta rohin sattako. Kelekkävelo on vaan nyt hyvästi, kun siihen piti laittaa nuo tulupat. Nuo NGK-viitoset piti laittaa tuonne. Nyt meillä on vaan hyvin. En ole kyllä pysty ajamaan, mutta ei vaan kuulin tuolla, että joku muu ajanut sille. Mutta tarkoitus lähti tuonne kylällä tuossa vähän. Katsotaan nuo venkkarit alas. Tää on ollut lämpimässä. Pimmeä on ku... Sanonko missä? Tää on vuosi. Jolloin tää olla pimmeä vaan. Hapsi. Kilukossa oli nytkin. Tää on lämmin. Oi helkkari, kun täällä on kun saunassa on. Sellii seinä ja sitä käyntiin suoraan. Tää mihän tiellä on nyt. Kahta viittaks. Tähän tuoksi. Perutan pois sitä vähän. Mettin kallelle, mutta peili mennään lähetä tuosta. Tää on tämmönen Toyota vaan. Pitäis tähän esittelykierrosta sen. Tää on tää. Tuossa on kassiarru pannaan. Niin tää tämmönen. Tässä on tää automaatti, kun pystyy käsi ajamaan tuossa tälleen. Ja tuossa vaihtetaan alaspäin vaihtetaan. Tuosta lähtee liikkeelle. Ja tää on 7-pykäläinen tää. 7-pykäläinen automaatti. Tuossa pappalaa. Tää tullu tuonne mitä laitetta on tuonne tullu ton pakki tuossa ja vappaalla ja teo että eteenpäin lähtee ja on nyt tuossa on B sitten että se pitää käsirumpoon niin se pysyy siinä. Lämmehän täällä sää nyt on. Tässä on tämä navikonnet, siellä löytyy kaikkia. Navijutut. Pystyt tuon laittamaan tuosta. Kaikki löytyy sieltä. Löytyy kaikki nämä. Kulustiedot. Ja löytyy puhelinnumerot, löytyy sieltä kaikki. Ja lähti soittelemaan. Suoraan pystyy soittelemaan.
että älypuhelin vaan olla, että se ei muuten. Se on muuten. Älypuhelin ottaa, että muuten ei lähde. Pellon jutut ei. Istumislämmitty löytyy tuosta. Siellä on kännykkä tää. Se voi laittaa nyt tän kännykkä tänne. Piäile, mut niin on taskussa pitää. 2-pykäläinen kiinteä lämmitin ja sisälämmitin. Tuommoinen. Täällä löytyy hanskalokeri. Hanskalokeri ja paperi on vähän. Lähtelä. Nyt on tää huoltokirja tässä vielä. Niin yksi huolto tähän tehty vaan tuo. Ensi huolto on tehty tuossa. Tässä on niin vähän tuossa kilometriä. Öljyt vaihdettu ja hilleen. Tuossa portit ajetaan semmonen. Sitten jo tänne koittaa kaulunnu portti tuosta lähettää vauhdittamiin sopi ajo. Se voi vaihtaa ylempi. Siellä on pullotiline, mutta kun en juo, juo autossa en niin mietu sen niin karkki. Karkkiipi. CD-soitinta ei ole tässä ensikään. Siellä on tämmönen. Ja näkyyköhän tuonne sisälle. Tää piti kahtia tämä. Tämä kynnys. Fotokopia. Pystyy lukemaan. Niin tuolla ostin nuo. Nää on vielä vaikka media täältä. Ufts vaan nää on vielä. Siellä on tikkuoja. Tikkuja lähtö. Tuo vahvistimen johto lähtö joka konttiin. Siellä on tikkusysteemi. Nämä on paikalla, mutta se on miljoona lottovettää siinä. Sitten on tuo. Laitan tuo CD siihen. Siinä on mulla oma musiikki. 316 biisiä on sinne. Tikula on tuolla puu. Niin kuin näkyy tuossa USB. Paljon mukavampi on, mutta missä muutan nyt? Mitä muutan tuonne tässä? Tuosta pannaan nämä. Sitten kaikki se on nämä USBit ja se on kytky puhelin. Puhelin on kytketty ja akun tilaan. Mä tiiä vannaa pienä tästä. Joo, sieltä löytyy kaikki. Ruulasit lämpivää ja takalasit. Ja ilmastonit ja tuonne kruiserit täällä on. Se löytyy ratin kaikki toiminnat. Tuolta mun puhelinjutut löytyy ja volumet. Valoviksit on sinne ja takaa sumuvalot. Ja voi kaikki näitä. Tässä kaikki tähän hätäänkin. Se on. Peili on tummennettu automaattisesti. Aurinkolasille on sinne. Sitten on tuolla nuo. Sillä on tämmönen aukassa. Sabi laittoo. Vaikka pimmessäkin huulponnoon vammaa. Se tuntuu vähän siltä. Katsotaan tänne ulospäin. Tehdään tämmönen esittelykierros tässä.
Joku oli kysynyt, mikä auto se on. Tässä on tuo bensakorkki on kyllä tuosta ja noista asioista otettu tämän pois. Ja siinä on tuo... Onko se pysäyty tuo vai mikä? Sinne kyllä autamman vähän tuo kupille. Että on tuo harvittu. Se aukesi tuo bensakorkki, kun me se aukasi äsken. E5 ja E10. Bensa kävi tuohon tuo. Mitä tässä on? Tässä on tämä 1,8 litran bensiinimoottori, 147 hevosvoimaa kehittää. Tämä jutska. Ihan sopivasti tuohon automaattilaatikkoon. Riittää teho tässä. Miten tällä muuta esitellä? Ei tällä oikein muuta ole semmoista. Tää on perinteinen tämmönen. Akku onpas ihan huorossa tupakka. Ei ole tullut ajettu onnen päivän. Semmosta. Niin. Jatketta. Esitystä. Tässä mahtuu. Jalat ainakin olemaan mahtuu. Penkit kääntyy. Tässä muuta. Lasilosta ei näe sitten sisään yhtään. Lasit on mustat. Siellä on tämä kypensäpönttys. Takakonttia näissä pien on näissä. Se on suojannut se pönttö. Musiikkivehkettä. Voit suojakaupalla näkyy. Ostetaan täältä. Sitten tää ylös. Täällä on sitten. Ei siinä paljon muuta oo. Lumiharjausille. Tonkki, ihan laitan tonkin tuo. Se on ihan paikkaussarja. Tää kiinnostaa meille tuo. Sitten tämä paikkaussarja pullo tänne. Jos rengas. Mäminen. Täällä on tää kompura. On tää kompa. Eipä niin ihe tuntuukin tuonne. No hinnaus. Hinnaustappio siellä. Tuossa jos joku virto tarvittu, niin saapii avittaa. Siellä. Tässä ei oo sitä rengasta.
Paranenkas on tuossa, ei siinä muuta ole. Ei siinä vararengasta aukkuu. Ei saa korjaussarjatussa. Likainen myyhe on siinä. Me on pitänyt tuossa tämä. Tämä on lunta työnnyttää tuohon muuhun. Lunta työnnyttää tuohon muuhun. On poppu läpi tuonne. Ei heti märäs mennä. Satoa. Tuossa on tuo perruuskamera näkkii tuossa vielä. Tuossa on tuo linssi. Perruuskamera linssi on siinä. Sitten on pakki kroppia linssi. Tämmöistä esittelijä oli. Tämmöistä esittelijä. Tässä oli. Pilit kääntyy. Tuossa on semmoinen nappita. Sopi parkkipaikalla ottaa pois. Pilit sopi ottaa kääntyy. Säädyslaatikko on sillekin. Ei pitäisi ole mitään nyt. Ei pitäisi ole mitään muuta ihmisiä nyt. Hän tuo piti näyttää tuo. Mä en tiedä seurattaa miten. Miten hyvin seurattaa tuossa on. Niin tuossa. Näkyykö se mitään? Saattaa tuota venttää. Siinä on kamerat. Ei pysty ajamaan perään kenenkään. Se pysäyttää. Sitten liikennemerkit näyttää ja kaistat. Ja tuommoinen on mukava. Ihan lisää tuommoinen. Tuo kamera piti esittää. Kamera tullaa tuohon. On tuossa se kamera tuossa. Peilin takkoon tuossa. Mut tuota. Vielähän tuossa ajelemaan nyt tuota. Eteenpäin ajelemaan tuonne. Ei muuta nyt. Ei muuta tällä kertaa. Ei kun vaan. Ei kun moi vaan.